Trino, Trino, che su i rubi vestas mit unes. Tavallut mint. Raus, se tulee se toitsin tikka peglia pääsu. Enti sapea supulettava pikku. Niin glasen karikasse. Verevisku. Okre kai omalanna. Entsulla lahananna. Sen kättel aina kanda. Okreka omalanna. Trinu trinu, kini mei tuoli sinu koko, tuota kreikka jumalanna. Paavelu nyt läpsint.